Porschelta saa muuten pikkasen parempaa palvelua. Kansanautomiehen pikatestissä siis Cayenne täyssähkö. Jos tämmöiset kansantajuiset autoarviot kiinnostaa, taitaa mun eeppinen koeajotesti, jonka autonumero 2/40 ehkä 3 tää nyt on, niin pistä tili seurantaa, pysyt paremmin kärryillä mitä tapahtuu. Sitten ei muuta kuin asiaa. Kuskin penkki reilu 80 kilosen 178 senttisen mittoihin. Todella hyvä penkki ja todella mukava ajaa. Kuskin tontilta löytyy vaikka ja mitä. Jonkin verran manuaalisia näppäimiä, kaikenlaista säilytystilaa. Tuolla on jopa MagSafe-kiinnitys puhelimelle suoraan. Langaton lataus siis todella näppärä ainakin Apple-laitteella. Keskikokoisen kuskin taakse keskikokoinen aikuinen matkustaja. Jaloille jää ruhtinaallisesti tilaa. 2,5 nyrkkiä menee tonne. Pään yläpuolella lasikaton ansiosta semmonen 2 nyrkkiä menee mun pään yläpuolelle. Sanoisin, että täällä istuu kyllä lähemmäs 2-metrinen 187 kuskin takana. Iso plussa takapenkin sähkösäädöistä ja siitä, että tää koko jakkara siirtyy eteen taaksepäin sähköllä. Edelleen mahtuu ihan kivasti ja nyt on kontissa aika reilusti enemmän tilaa. Keskipenkki on sen verran hirvitys, että tänne en laittaisi kyllä aikuista istua kovin pitkäksi aikaa. Mua ihmetyttää, miksi täällä on kardaanitunneli. Tämä on täyssähköauto. Keskikokoisen mieskuljettajan taakse sitten selkämenosuuntaan turvaistuin. Varsin hyvin menee. Ihan ei saa tän X-Kid Onein maksimijalkatilaa hyödynnettyä, mutta kyllä tänne nyt semmonen reilu metrin mittainen muksu ainakin menee tällä setupilla niin, että jalkatilaa on tosi kivasti. Kartturin puolelle. Tää penkki säätyy myös sähköllä 18 eri suuntaan. Laitetaan tää jättiläisen mittoihin eli niin taakse kuin pystyy ja testataan takatilat sen jälkeen. Suhteellisen maltillinen itse asiassa tää maksimiasento tähän kuskin paikalle. Jää tonne varpaille varmaan sellainen ton verran tilaa ja päällä on kyllä pari nyrkkiä. Mutta on nähnyt isompiakin jalkatiloja tämän kokoisissa autoissa. Jättiläisen takana takapenkillä 1,5 nyrkkiä jää edelleen tilaa, eli täällä on kyllä tosi runsaasti jalkatilaa. Voisi tuo etupenkki liikkua syvemmällekin tänne, edelleen mahtuisi aikuinen taakse ja sitten oikeasti se 2-metrinen mahtuisi tonne etupenkille todella hyvin myös jalkojen puolesta. Tämän puolen takapenkki niin eteen kuin pystyy, niin nähdään paljon tonne takakonttiin tulee lisätilaa. Ei muuten jättiläisen takana todellakaan istu aikuinen täällä enää silloin, kun tää penkki on ihan niin edessä kuin menee. Takakontti auki, tietenkin sähköllä. Täällä on hyvin tilaa. Ei tää nyt kaikista mukavin pötköttelypaikkaa, mutta aika hyvin mahtuu meikäläisen tilavuus sisään. Täältä löytyykin sit kaikkea kivaa sähkönappulaa. On vetokoukun säätöä, alustan korkeuden säätöä ylös ja alas. Penkin kaadot täältä takaa sähköisesti. Nämä myös nousee nämä penkit sähköisesti täällä. Se osaa siirtää noit kuljettaja- ja pelkääjän penkkiä automaattisesti eteenpäin, että sinne tulee varmasti riittävästi tilaa. Luukun alla maltillisesti tilaa, ei mahu mitään isoja laukkuja, mutta saat kaikkea pikkusälää tänne kulkee näppärästi. Keulasta löytyy myös säilytystilaa ja se aukeaa avaimesta. Ihana. Kohtuullisen reilu tila. Iso reppu ainakin menee tonne, latauskaapelit ynnä muuta. Toimii varmasti arkikäytössä todella hyvin.